Eli tosiaan seuraavaksi on taas Anna Lindforsin vuoro kertoa, miten avoimet oppimateriaalit ja avointen oppimateriaalien kirjasto auttavat etäopetuksessa ja miten huomioidaan oppimateriaaleja lisenssiehdot. Olepa hyvä, Anna. Kiitos paljon. Olette minua tosiaan jo aikaisemmin kuullutkin äänessä, mutta toivottavasti vielä jaksatte olla myös aika pitkällä iltapäivässä, että ymmärrettävästi on väsymystä jo kaikilla. Mä jatkan oikeastaan vähän siitä, missä Taru lähtee. Mä esittelen tätä yhtä konkreettista työkalua, jota voitte käyttää siinä etäopetuksen tukena, mutta toisaalta myös lähennyn sitten Jarin aikaisempaa esitystä siinä, että sen lisäksi, että mä käsittelen tätä avointa oppimateriaalin kirjastoa, niin mä menen syvemmin nimenomaan niihin avoimiin oppimateriaaleihin liittyviin kysymyksiin niiden julkaisussa ja niiden tekemisissä. Mä nyt näytän tässä ekaksi hieman tätä miltä tämä näyttää tämä itse palvelu, ja siirryn sitten mun PowerPoint-slaidiin ja palaan tähän jossain vaiheessa. Eli tässä on vähän tällaista hyppelyä, mutta tälleen päästään sekä siihen niin kuin ihan konkreettiseen, että myös sitten pysytään siellä, että mitkä on ne kaikista tärkeimmät asiat, mitä niin kuin huomioida. Mutta aloitetaan sillä, että mikä tämä avointen oppimateriaalien kirjasto on. Te olette tosiaan siitä jo vähän kuullutkin. Eli avointen oppimateriaalien kirjasto on julkaisualusta. Ja on julkaisualusta, joka on opetus- ja kulttuuriministeriön, opetushallituksen ja CSC:n tarjoama. Eli tämä on teille kaikille tehty palvelu, jota te voitte käyttää omien avointen oppimateriaalien julkaisuun. Tämä on uusi palvelu, eli tämä on ollut nyt tämän vuoden ja noin yhden kuukauden, alle yhden kuukauden olemassa oleva palvelu. Ja siihen mennessä tänne on tullut päälle 1300 oppimateriaaleja, ja hyvin paljon on erityisesti niin kuin erinäköisissä hankkeissa tehtyjä materiaaleja, mutta myös yksittäisten opettajien omaan opetukseen ja jaettavaksi tehtyjä materiaaleja. Tosiaan ne kaikki materiaalit, mitkä tänne avointen oppimateriaalin kirjastoon tallentaa, niin vuorokauden kuluttua päätyy Finnaan, mutta niitä materiaaleja voi käyttää myös täältä AOEn kautta. Ja meidän toimintoajatuksena onkin se, että me toimitaan sellaisena taustajärjestelmänä, jonka avulla ne oppimateriaalit löytää sinne, missä oppiminen ja opetus on. Täällä etusivulla voi tosiaan lähteä hakemaan, löytyy kokoelmia, omat oppimateriaalit ja lisätietoa. Omat oppimateriaalit näkyy vain, kun on kirjautunut sisään, kuten minä olen tehnyt. Ja kun menee alaspäin, niin löytyy uusimmat oppimateriaalit, mitä on tullut. Täällä esimerkiksi näkyy tämä Jarin juuri tallentama materiaali. Täällä, toisin kuin Finnassa, niin näillä suurimman osalla näistä materiaaleista on täällä avointen oppimateriaalin kirjaston puolessa esikatselu. Sen lisäksi niitä voi tosiaan ladata. Mutta tämä esikatselu on erityisesti hyvä, kun haluaa sen niin kuin, lyhyen ymmärryksen siitä materiaalista. Tämän löytyy myös opetuskoodi, eli tämän esikatselukuvan tai tämän esikatseluosuuden, sen itse materiaalin, voi sitten upottaa vaikkapa omaan blogiin tai oppimisalustaan. Mä näytän heti alkuun vähän tällaista niin kuin syvälle menevämpää käyttämistä tästä materiaalista tai tästä palvelusta, mutta jotta päästään myös vähän eteenpäin. Eli täällä tosiaan löytyy näitä metatietoja, mitä löytyy myös sieltä Finnan puolelta, mutta sen lisäksi täällä on mahdollisuus jättää arvioita. Mä en nyt arvioi tätä materiaalia, vaikka mä tosi suuresti pidin tästä esityksestä, mutta mulla on täällä myös tällainen vaihtoehto kuin lisää kuvailutietoja. Ja tämä lisää kuvailutietoa mahdollistaa sen, että me materiaalin käyttäjät voidaan kertoa muille käyttäjille sille tekijälle itselleen, että jos on jotain sellaisia tietoja, mitkä siinä materiaalia kuvailla tässä voisi vielä olla. Eli mä esimerkiksi voisin kirjoittaa tähän, että tämä on nyt myös kertoo avoimista oppimateriaaleista, ja tässä saavutettavuus on huomioitu siltä kannalta, että siinä on navigointirakenteen avulla. Nämä on sellaisia tietoja, jotka tallentuu tänne meille nähtäviksi, mutta ei mene eteenpäin Finnaan. Eli jos näitä haluaa itse laittaa, niin, tai jos nämä haluaa tiedoksi, jotka menee sinne
Finnaan päin, niin sen tekijän itse pitää käydä ne tallentamassa. Tämä on tällä hetkellä myös se, että me halutaan tietää, että minkälaisia käyttäjien tallentamia sosiaalisia metatietoja tulee, jotta voidaan ylipäätänsä miettiä sitä, että onko ne niin luotettavia, että niitä voi lähettää eteenpäin. Näytän tuosta navigointia rakenteen avulla. Eli meillä on tosiaan hyvin erilaisia oppimateriaaleja ja meillä löytyy erilaisia näkymiä niistä eri oppimateriaaleista. Tällaisissa PDF:issä tosiaan löytyy tämä navigointi täältä työkalujen kautta ja ominaisuuksia, eli esimerkiksi koko ruudun tila sitten täältä. Meillä löytyy sen lisäksi myös videoita, joihin voi laittaa tekstityksen erikseen, esimerkiksi äänitiedostoa, johon voi laittaa mukaan myös vaikkapa käsikirjoituksen siitä äänitiedostosta, ja esimerkiksi H5P-tehtäviä, jotka tuli tuossa aikaisemmin esimerkiksi siellä saavutettavuustyöpajassa esille. Mutta mä laitan meidät tuonne mun slidesetin puolelle, ja samalla sanon sen, että mä mieluusti vastaisin kysymyksiin. Eli jos teillä tulee missä tahansa vaiheessa jotain kysyttävää, niin laittakaa tuonne chattiin kysymyksiä. Mä yritän muistaa katsoa niitä jokaisessa vaiheessa, niin voidaan sitten senkin kautta päästä siihen, että tämä on mahdollisimman hyödyllistä teille. Mulla on nyt tällainen ensimmäinen slaidi on tämmöinen ne perustiedot, mitä pitää tietää. Eli avointen oppimateriaalin kirjasto on tosiaan se julkaisualusta, se on digitaalinen kirjasto, ja meillä on niitä yhteistyön toimintoja, mitä mä tuossa äsken näytin. Eli meillä on mahdollisuus arvioida, mutta myös yhtä lailla laittaa sitten kokoelmiin niitä materiaaleja. Mä näytän tuossa myöhemmin myös vähän, että millaisia nämä kokoelmat on. Sen lisäksi me panostetaan siihen, että ne materiaalit ei jää pelkästään tänne aoe.fi-sivulle, joka on uusi toimija, vaan pääsee sinne, missä se oppiminen opetus on. Ja kuten Taru näytti, niin täältä löytyy tosi laajasti eri opetusasteille tai koulutusasteille materiaaleja. Ja tämä on toiminta-ajatuksena myös, koska me halutaan tukea jatkuvaa oppimista. Eli koska meillä on eri koulutusasteille, niin se on mahdollista se, että te korkeakouluissa, kun teette yhteistyötä vaikkapa lukioiden kanssa, niin on se sama paikka niillä lukiolaisilla, mistä löytää niitä materiaaleja. Tai toisaalta, kun etsii omaan osaamiseen, vaikkapa ihan sellaiseen niin kuin arjen vapaa-ajan osaamiseen liittyviä asioita, niin voi mennä sinne samaan paikkaan kuin missä jakaa niitä omaan erityisalueeseen liittyviä oppimateriaaleja. Avoimuudestahan tässä on puhuttu koko päivä. Mä yleensä pidän mukanani tällaista määrittelyslaidia, eli sitä, että miten me avointen oppimateriaalien kirjastossa ymmärretään avoimet oppimateriaalit. Me käytetään Unescon aikaisempaa määritelmää avoimille oppimateriaaleille, eli se, että avoimet oppimateriaalit on opetuksen, oppimiseen ja koulutukseen kohdennettuja digitaalisia materiaaleja, jotka on avoimella CC-lisenssillä julkaistuja. Mä sanon, että tätä niin kuin aiempaa määritelmää, koska Unescon uusimmassa määritelmässä tämä avoimuus on rajautunut silleen, että nämä pitkät CC-lisenssit, eli ne, jotka kiertää muokkauksen tai kaupallisen käytön, on rajautunut pois siitä määritelmästä, mutta me ollaan nähty, että nämä on edelleen sellaisia asioita, joilla on kuitenkin käyttöä oppimateriaaleja jakaessa, että on tilanteita, jossa se, että siihen laittaa kaupallisen käytön kieltävän tai muokkauksen kieltävän lisenssin on relevantteja. Tosiaan tämä on edelleen aika laaja määritelmä. Se rajaa vähän sitä, että mikä on oppimateriaalia, eli periaatteessa mikä tahansa voisi olla oppimateriaalia, mutta tällaisen palvelun tapauksessa me halutaan sitä hieman rajata. Ja vähän sitä, että mitä tarkoitetaan avoimuudella, eli sitä, että suositaan tai vaaditaan sitä, että käytetään CC-lisenssejä, jotta se on kaikille käyttäjille selkeää, että millä tavoin he saavat hyödyntää sitä oppimateriaalia. Noin. Mulla on tässä muutama tällainen käyttämiseen liittyvä esimerkki. Te näitte jo tosi paljon erilaisia esimerkkejä tuossa, että minkälaisia erilaisia materiaaleja löytyy niin tuossa Tarun harjoituksen aikana.
ei mennä niihin materiaalityyppeihin ihan hirvittävän syvemmin, vaan enemmän siihen, että miten eri tavoin voi hyödyntää niitä materiaaleja. Tosiaan kannattaa samalla myös etsiä niitä itselleen kiinnostavia, joko tuolta Finnasta tai AOE:sta. Samat materiaalit löytyy. Joo, eli miksi sitten käyttää avoimia materiaaleja? Tai miten on hyödyntää sitä omaa opetusta, erityisesti omaa etäopetusta? No, ensinnäkin ne materiaalit on suoraan hyödynnettävissä siinä sun omassa etäopetuksessa, eli täältä voi katsoa, että mitä kollegat on tehnyt ja ottaa niitä käyttöön. Toisaalta tämä on myös sellainen paikka, mistä löytyy materiaaleja, jotka voi auttaa vaikkapa sen oman etäopetusmetodien parantamisessa tai kehittämisessä. Ja täällä löytyy niihin myös sellaisia materiaaleja, mitä voi vinkata eteenpäin opiskelijoille, että nämä on toimivia itseopiskelumateriaaleja, jotka tukevat sitä opetusta. Kaikki materiaalit on hyödynnettävissä suoraan opetukseen, eli kun sä lataat tällä materiaalin, niin sä saat esittää sitä sun opetuksessa, kun se on tällaista perusopetusta, mitä meillä päin maailmaa tehdään. Jos siinä ei ole sitä ND-kirjain yhdistelmää, eli no derivates, sitä voi myös muokata omaan opetukseen sopivaksi. Eli esimerkiksi Jarin esityksessä nähtiin tosi hienosti, että miten hän oli yhdistellyt eri tekijöiden materiaaleja siihen omaksi kokonaisuudeksi. Niin, jos se ei ole sitä ND-ehtoa, niin tämä on hyvin mahdollista. Ja tosiaan ne oppimateriaalit voi ladata omalle koneelle, ja sitten meillä on tämä upotuskoodi, joka mahdollistaa sen, että tämä näkymä, mikä tässä nyt on tuossa kuvassa, niin upottuu siihen omaan oppimisalustaan tai blogiin. Tämä mahdollistaa sen, että ei ole pakko pakottaa niitä opiskelijoita lähtemään sieltä paikassa, missä se etäopetus järjestetään, niin minkään linkin kautta jonnekin muualle, vaan he opiskelijat voi käyttää suoraan sitä materiaalia siinä niin kuin järjestelmässä, missä se opetus järjestetään, vaikkapa siellä Moodlessa tai Teamsissa. Joo. Tosiaan ideoita siihen, että mitä kaikkea voisi tehdä, että sitten opettajille suunnattua materiaalia oman opetuksen kehittämiseksi löytyy paljon. Tämä on osin myös sen takia, että tuossa viime vuosina on ollut paljon hienoja hankkeita, jotka on keskittynyt siihen, että parannetaan meidän kompetensseja tällaisessa digitaalisessa osaamisessa ja digitaalisessa opetuksessa ja ylipäätänsä myös opetuksessa, joka on ei-digitaalistakin. Ajattelin tässä kohtaa näyttää muutamia kokoelmia, jotka liittyy aiheeseen ja esitellä samalla sitä kokoelmatyökalua, niin mä vaihdan Sharen takaisin sinne mun selaimeen ja katson samalla tämän chatin, että onko tullut kommentteja. Joo. Mistä löytyisi lisätietoa oppimateriaalien tiedostotyypeistä? Eli meillä täällä lisätietoa osiossa. Pahoittelen. Löytyy tietoja siitä, että minkälaisia tiedostomuotoja täällä on mahdollista tallentaa ja minkälaisia tiedostomuotoja pystyy esikatselemaan täältä. Lisäksi meillä on sellaisia oppimateriaalien muotoja, joita voi pelkästään ladata. Näitä on esimerkiksi MPZ-tiedostot, jotka on tällaisia Moodlen varmuuskopiointitiedostoja, jonka avulla pystyy luomaan sen Moodle-kurssin omaan Moodle-instanssiin. Sieltä pitäisi löytyä tiedot niistä. Jos löytää jonkun sellaisen tiedostomuodon, mistä ei ole aivan varma, niin voi laittaa myös meille viestiä ja kysyä aiheesta. Tällaisia tapauksia ei kauheasti pitäisi olla, mutta tosiaan joitain niitä ladattavia löytyy, ja siinä voi olla sitten hämmentävää, että jos ei ole ennen kuullut MPZ-tasta, tai esimerkiksi meillä on myös joitain sellaisia materiaaleja, missä on esikatselutiedostot, PDF-t, ja sen lisäksi on zip-pakettina ladattuna ne materiaalit muokattavassa muodossa, niin että sitä pystyy hyvin monipuolisesti sitten kehittämään edelleen.
Eli kokoelmia. Mulla on täällä verkkovuorovaikutus chatissa ja sosiaalisessa mediassa, joka on Leena Hinkkasen tekemä kokoelma. Voisin tässä samalla nyt laittaa nämä linkit näihin kokoelmiin, mitä mä aion näyttää, niin tuonne chattiin, niin voitte myös itse käydä katsomassa. Noin. Eli hyvin monipuolisella tasolla löytyy erilaisia kokoelmia. Tässä on tosiaan verkkovuorovaikutuksessa, jossa on laitettu ihan tälleen listauksena niitä aiheeseen liittyviä materiaaleja. Ja nämä vaikuttavat suurin osa olleen myös sote-perähankkeen tekemiä. Eli tässä on myös sellainen tilanne, että suurin osa näistä tekijöistä on ainakin toisensa tuntevia, eli sama taho on julkaissut niitä materiaaleja. Tämä kokoelma onkin siis työkalu, jolla voi myös nostaa niitä omia materiaaleja esille, luoda sellainen, että jos on useita materiaaleja, niin voi tuoda ne tällaiseen yhteen näkymään, jota voi sitten jakaa eteenpäin. Mutta täältä löytyy nyt hyviä vinkkejä verkkovuorovaikutukseen. Mä kerkesin selailla tätä mun omaa kokoelmaani, niin olin keskellä kaikkea, mutta mä olen tehnyt muun muassa tällaisen kokoelman kuin avoin julkaiseminen opetuksessa ja oppimisessa, jossa löytyy useiden eri tekijöiden tekemiä oppimateriaaleja, jotka liittyy avoimeen julkaisuun. Tämä on aika laaja aihe, niin mä oon rytmittänyt tätä kokoelman sisältöä, eli mulla on täällä tällaisia väliotsikoita, ja niihin liittyviä sitten tällaisia ohjeistavaa sisältöä niin ennen niitä varsinaisia oppimateriaaleja. Ja niitä on nyt sitten useampi, oli tuo julkaisu, tuon jaettavan materiaalin suunnittelua. Löytyy myös opettamisesta avoimen julkaisun kokeilua. Ja sitten myös viimeisenä näiden avoimien materiaalien julkaisusta avointen oppimateriaalien kirjastossa. Joo, näitä kokoelmia voi tosiaan tehdä kuka tahansa kirjautunut käyttäjä. Ja se toimii sillä tavalla, että kun avaa täältä yhden materiaalin, niin täällä kirjautuneena on tämmöinen lisää kokoelmaan painike. Ja kokoelmaan voi tähän laittaa sen, voi tehdä uuden kokoelman kirjoittamalla tähän nimen, minkä nimisen kokoelman haluaa, tai sitten jos on jo olemassa olevia kokoelmia, niin voi klikata tästä, että mihinkä kokoelmiin haluaa sen lisätä ja painaa lisää. Vilautan vaan lopuksi vielä nämä muutamat muut vinkit. Eli täällä on tosiaan laitan tuonne chattiin linkin myös Mari Erhon verkko-opetuskokoelmaan ja minun tekemään kokoelmaan työkaluja avoimien oppimateriaalien tekemiseen sekä opetukseen ja oppimiseen. Eli täältä löytyy sitten lisää erilaisia käytännön vinkkejä erilaisiin työkaluihin, mitä hyödyntää. Eli esimerkiksi miten hyödyntää H5P-työkaluja tai miten käsikirjoittaa opetusvideota. Hyvin käytännön tason lähtökohtia opetuksessa hyödynnettäviin työkaluihin. Noin. Katson taas chatin, että jos on tullut jotain kommentteja, niin ei tällä hetkellä. Niin voin vastata. Alright, mennään eteenpäin. Sitten on ihan tästä konkretiasta, eli materiaalin jakamisesta. Mä kerron tässä osassa myös vähän CC-lisensseistä sellaista pintaraapaisua, mutta noista CC-lisensseistä meiltä löytyy myös erinomainen oppimateriaali Tarmo Toikkaselta kuin tekijänoikeudet opetuksessa. Ja sieltä löytyy sekä laajemmin tekijäoikeudesta että CC-lisensseistä, ja suosittelen sitä lämpimästi. Se on, koostuu sekä videoista, jotka selittää asiaa, että sellaisesta slidebookista, josta saa niin kuin, nopealla vilauksella ymmärryksen niistä asioista, mitkä on itselle relevantteja. Mutta miten sitten oppimateriaalinen julkaisu, omien oppimateriaalien julkaisu auttaa sitä omaa opetusta? No, useampi erilainen näkökulma. Eli yksi on tosiaan se, että niin kuin mä sanoin, niin tuolla avointen oppimateriaalien kirjastossa olevia oppimateriaaleja voi hyödyntää eri tavalla. Eli avointen oppimateriaalien kirjastoa voi käyttää sinne primääripaikkana, mihinkä julkaisee sen materiaalin ja käyttää niitä materiaaleja opetuksessaan sieltä käsin.
Tämä toimii esimerkiksi tilanteissa, jossa haluaisi käyttää vaikkapa H5P-materiaaleja, mutta siinä omassa oppimisalustassa ei ole tukea tähän H5P:hen. Silloin voi tuoda ne H5P-tiedostot AOE:hen ja upottaa sen materiaalin sitten sinne oppimisalustaan. Toinen vaihtoehto on myös esimerkiksi vaikkapa, jos ei löydy sopivaa oman korkeakoulun palvelua, mihinkä laittaa videotiedostoja tai äänitiedostoja, niin voi tuoda ne tänne ja sitten upottaa sinne vaikka sen oman oppiaineen bloginäkymiin, josta niitä sitten hyödyntää. Meillä esimerkiksi vaikkapa antropologian vierasluentoja löytyy tällä tavalla, että niitä on tuotu tänne ja sitten niitä upotetaan. On upotettu sitten sinne oppilaitoksen omille näkymille tai oppiaineen. Toinen tällainen niin kuin konkreettinen hyöty on erityisesti sellaisissa tilanteissa, jossa on tekijöitä useasta organisaatiosta. Eli no, tekijöitä, että oppijoita useasta organisaatiosta. Eli kun on tilanne, jossa niin kun siihen oppimateriaaliin pitäisi päästä käsiksi ihmiset, jotka tunnistautuu, jolla ei ole sen niin kun saman organisaation tunnuksia, niin se voi olla helpompaa, että se materiaali on sellaisessa paikassa, jossa ei ole tarvetta tunnistautua, jotta pääsee siihen oppimaan sitä materiaalia. Ja AOE:ssa tosiaan kaikki nämä materiaalit on käytettävissä ilman mitään erityistä tunnistautumista. Tämä toimii erityisesti avoimissa kursseissa tai organisaation yhteistyössä tehdyissä materiaaleissa. Tietenkin on myös hyvä huomata, että oppimateriaalin julkaisu tuo näkyvyyttä omalle osaamiselle. Ja mä yleensä haluan tuoda myös esille tällaisen avoimuuden kierteen, mitä mä oon yrittänyt kuvata tuossa vieressä olevassa kuvassa. Eli kun jakaa omia oppimateriaaleja, se voi kannustaa kollegoita jakamaan niitä omia oppimateriaaleja, jota kautta sitten löytää itse materiaaleja, jotka voisi soveltua omaan opetukseen, eikä tarvitse tehdä kaikkea ihan alusta asti. Tietenkin tämä on myös, voi ajatella tätä niin kuin opiskelijalähtöisestä näkökulmasta. Eli jakamalla niitä materiaaleja takaa paremmin opiskelijoille sen, että pystyy oppimaan niitä myös kurssin päätyttyä tai tutkinnon päätyttyä. Eli on mahdollisuutta sitten kerrata, mutta toisaalta myös sitten tuleville opiskelijoille mahdollisuus kurkata, että minkälaista se opetus sillä itseä kiinnostavalla alalla voisi olla. Katson tässä vähän kelloa. Noin. Itse julkaisuprosessi on hyvin yksinkertainen, eli se työ oppimateriaalien, avointen oppimateriaalin tekemisessä on ehdottomasti se itse oppimateriaalin tekeminen, ei se julkaisuprosessi. Silti siinä julkaisussa kannattaa miettiä vähän sitä löydettävyyttä, eli kannattaa kuvailla huolella, jotta se materiaali löytyy hyvin. Sitten meillä avoimen oppimateriaalin kirjastossa, kun julkaisee avoimen oppimateriaalin, niin siinä on sellainen lomake, joka tarjoaa erilaisia vaihtoehtoja siihen. Tarjoaa kenttiä, joissa on vaihtoehtoja, mitä valita. Eli siellä kysytään, että mikä on oppimateriaalin nimi. Voit kirjoittaa sen itse. Kysytään, että mikä on oppimateriaalin tyyppi. Avautuu lista, josta voit valita, että mikä näistä vaihtoehdoista soveltuu kuvaamaan minun oppimateriaaleani. Ja tässä lomakkeessa on niin pakollisia tietoja kuin vapaaehtoisia tietoja, mutta kannattaa kiinnittää huomiota myös niihin vapaaehtoisiin tietoihin. Eli esimerkiksi se kansikuva ei ole pakollinen, mutta edesauttaa sitä, että ihmiset klikkaa sitä materiaalia. Ja toisaalta vaikkapa ne saavutettavuustiedot ei ole pakollisia, mutta jos tietää, että miten siinä on saavutettavuus huomioitu, niin se on hyvin tärkeää niille ihmisille, jotka sitä sitten tarvitsisivat sitä saavutettavuutta siinä oppimateriaalissa, sitä ylipäätänsä millään tavalla hyödyntääkseen. Ennen kuin lähtee siihen kuvailu- ja julkaisuprosessiin, niin kannattaa tehdä vielä sellainen viimeinen tsekki. Eli miettii vielä sen, että millä lisenssillä mä oon nyt julkaisemassa sitä ja sopiiko tämä mun materiaali tällä lisenssillä. Mulla on tuossa seuraavassa slaidissa vähän tarkemmin sitä, että miten sitä niin kuin lisenssin valinnassa pitää miettiä, mutta se on vielä hyvä sellainen varmistuskohde, mitä tehdään. Mä itse huomaan esimerkiksi sen, että
että mulla monesti jää merkkaamatta niin kuin vaikkapa kuvien tekijät silloinkin, kun mä käytän CC-lisensoituja kuvia. Ja se on semmoinen asia, minkä mä teen sitten siinä vikana, että mä tsekkaan, että onhan mä nyt merkannut tänne jonnekin, eikä se ole tippunut pois, että kuka on tämän osan tehnyt. Sitten kannattaa myös miettiä sitä, että onko poistunut ylimääräisen henkilötiedon. Tämä nyt on ehkä niin kuin merkittävä asia vaan siinä kohtaa, kun julkaisee materiaaleja, joita on itse käyttänyt opetuksessa. Eli jos on vaikkapa tehnyt jotain ryhmäjakoja sen opetuksen aikana, ja ne ryhmäjaot on näkyvissä siinä materiaalissa, niin se ryhmäjao voi poistaa, koska siitä ei ole hyötyä sille hyödyntäjälle, ja siinä on ylimääräistä henkilötietoa, jos siinä on niiden opiskelijoiden nimiä. Ja sitten viimeinen, vielä jos niin kuin riittää energiaa, niin miettiä sitä, että voiko sen tehdä jotenkin käytettävämmäksi. Eli esimerkiksi saavutettavuus on meille kaikille nyt sellainen, niin kuin, mitä meidän pitää huomioida. Ja se on ainakin mä itse teen silleen, että mä vielä lopuksi sitten tsekkaan sen, että mulla on otsikot merkitty otsikkofonteilla ja kuvissa löytyy kuvitustekstit ja näin edespäin, että se on sellainen myös teknisesti saavuttava. Tai on myös saavutettu. Tekninen avoimuus on termi, joka ei kaikille välttämättä ole selkeä, mutta tarkoittaa siis sitä, että pystyykö muut hyödyntämään sitä tavoilla, mitä on tarkoitettu. Ja usein myös tarkoitan suoraan esimerkiksi avoimia tiedostomuotoja. Eli mulla tämä esimerkiksi tämä esitys, mitä mä nyt jaan, niin on ODT-muodossa, jolloin tämä olisi teknisesti avoin tämä esitys. Mutta mä usein jaan sen PDF-nä sen ODT:n lisäksi, jotta mulla on myös sellainen versio, joka varmasti toimii sitten kaikille eri laitteilla oletetulla tavalla. Noin. Ihan viimeiset minuutit jäljellä ja viimeinen aihe, eli lisenssit, josta lupasin myös kertoa. Eli tosiaan täällä avointioppimateriaalien kirjastossa käytetään kaikkia lisenssejä, CC-lisenssejä, eli tuossa oikealla näkyy nuo eri lisenssiehdot, mitä CC-lisenssissä voi olla, mutta me suositellaan käytettäväksi CC BY tai CC BY SA lisenssejä. Tämä on sen takia, että ne mahdollistaa sen oppimateriaalin muokkaamisen, eli voisin esimerkiksi kääntää oppimateriaalin tai lisätä saavutettavuutta johonkin oppimateriaaliin, tai ottaa sen osaksi jotain laajempaa kokonaisuutta. Nämä on sellaisia, niin kuin, mikä vaatii sen muokkaamisen sallimisen. Toi CC BY ja CC BY SA on sellaisia, jotka koostuu lisenssiehdoista BY ja SA. Eli BY tarkoittaa nimeä. Ja se, kaikissa CC-lisensseissä on tämä ehto. Ja se sanelee, että aina kun jakaa eteenpäin materiaalia, niin tekijän nimi ja lisenssi pitää mainita. SA, eli jaa samoin ehto, tarkoittaa sitä, että kun jollain tavalla muokkaa sitä materiaalia, niin se pitää jakaa samalla lisenssillä eteenpäin. Sen lisäksi on myös nämä ehdot NC, ei kaupallinen, ja ND, ei muutoksia. Ja näissä siis ei-kaupallinen tarkoittaa sitä, että sitä ei saa käyttää kaupallisiin tarkoituksiin, ja kaupallinen on laajasti ymmärretty. Ja ei-muutoksia tarkoittaa, että sitä ei saa muunnella sitä oppimateriaalia. Eli esimerkiksi kuvan väritystä ei saa muuttaa värillisestä mustavalkoiseksi, tai sen rajausta ei saa muuttaa, mutta se kuva itsessään sellaisena, mitä se on, niin sen voi sisällyttää sitten vaikkapa tähän esitykseen, kunhan siinä on tuon nimen ehdon mukaisesti kerrottu se lisenssi ja teki. Kun tekee avoimia materiaaleja, niin kannattaa hyödyntää avoimia materiaaleja. Se on ainakin mun mielestä se, mikä on avoimissa oppimateriaalissa kaikista hienointa. Se, että me voidaan tehdä yhdessä. Ja että löytyy niin paljon hienoja asioita, mitä mä saan hyödyntää. Eli kannattaa etsiä niitä kuvia Finnasta tai erilaisista kuvapalveluista, kannattaa käyttää erilaisia templateja, kannattaa hyödyntää toisten oppimateriaaleja.
Mutta kun tekee sitä, niin kannattaa myös tsekata sitten lisenssien sopimuksen, lisenssien yhteensopivuus. Nyrkkisääntönä se, että ei saa muokata ND-materiaaleja, eli ei muutoksia materiaaleja, ja ei kaupalliseen käyttöön materiaaleja kannattaa käyttää harkiten. Eli miettii sen, että onko se oma käyttö semmoinen kaupallinen vai ei ole. Esimerkiksi jos opetat yliopistossa perustutkinto-opiskelijoille, niin se ei ole kaupallista tekemistä. Joo, ja ihan tällainen niin kuin perusohje on se, että kun lähtee tekemään oppimateriaalia, niin kannattaa miettiä siinä vaiheessa jo se, että olisikohan tämä sellaista, mitä mä haluaisin tehdä avoimeksi. Tämä ei ole pakko tehdä näin, mutta se yleensä helpottaa asiaa, koska sitten ei niin kuin loppuvaiheessa tarvitse miettiä, että mä otin tämän kuvan, mutta oikeastaan se ei olekaan avoin, ja lähteä korvaamaan sitä kuvaa sitten. Ja erityisesti jos tekee muiden ihmisten kanssa yhteistyössä, niin kannattaa sopia sitten niiden kaikkien ihmisten kanssa, että avataanko me tämä materiaali vai eikö avata, niin siinä säilyy sitten loppuvaiheessa olevilta sotkuilta. Yes.